Moro, mä oon Tere tässä tulee muutama sananen siitä huutavasta ristiriidasta, mikä sisältyy siihen, että valtioneuvosto on pääministeri Sanna Marinin johdolla edelleen ylläpitänyt ravintolaalan koronarajoituksia ja mm. sitten samaan aikaan pääministeri bilettää ykkösrevin artistien kanssa kesärannassa ties rahoilla. Tämä liittyy siihen, että pääministeri Sanna Marin tuossa viime sunnuntaina julkaisi liudan videoita ja kuvia siitä, kuinka hän on on tuota, suomalaisten artistien kanssa äh, juhlimassa kesärannassa ja, ja tuota, tarina kertoo, että siellä on vähän syöty ja juotu ja ja sitten on aloitettu pileet ja on ollut musiikkia. saunalämmin ja, ja tietysti on ollut parhaat kaverit ö, mukana ja muuta ja tästä tulee niinku aivan vääjäämättä semmoinen vähän niin kuin vanha neukkulainen tämmöinen nomenklatuura-meininki, että on niinku rahvaalle tai, tai plebeijille on niinku omat säännöt ja sitten nomenklatuuralle on omat säännöt. Et samaan aikaan, kun edelleen pidetään ravintola rajoituksia päällä, niin, niin sitten eihän se nomenklatuuraa haittaa, kun voi tuonne virka-asunnolle kutsua, kutsua artisteja, ja kaikki tulee riemusta kiljuen, kun pääsee, pääsee tota, suuren johtajan laupeuden valoon sitten kylpemään ja, ja tota, Sanna Marinin Instagram-fiidiin tämä, on niinku hämmentävää erityisesti sen takia, että mitä tarinoita täältä sitten kuuluu, että kaikki on onnesta soikeena täällä juhlinut ja laulanut ja muuta, mutta sitten esimerkiksi management-yhtiön manageri Tiina Jukarainen Ilmaisee, että onhan tää nyt ollut tietenkin kunnia, mutta, mutta vanhaan niin kuin, siniveriseen tyyliin, niin vaan he, jotka on päässyt Sanna Marinin eli pääministerin viereen istuun, niin on päässyt juttelemaan asioista ja vaikuttaa. Että et itse asiassa ilmeisesti iso osa tästä porukasta on ollut vähän niin kuin, no he ei ole itsekään tiennyt, että miksi he on täällä, täällä tuota paikan päällä. Tietenkin herää kysymys siitä, että onko tämä arvon pääministeri ja arvon kulttuuriministerin järjestämä tämmöinen imagon kohotus tapaaminen ennemminkin kuin yhtään mitään, millä olisi tarkoitus auttaa tapahtuma-alaa tai kulttuurialaa tai tai ravintola-alaa. Et, et, et kerta kaikkiaan hämmentää. Ja, ja ehkä K2 Entertainmentin Kalle Kallonen, niin ehkä tämä nyt siinä, siinä tapa, tai sillä tavalla ilmas tulee vanha kummelisketsi mieleen, jossa lauletaan, että apinaa ja apinaa pumpataan. Että onko, nämä, onko nämä artistit kaikki sitten oikeasti että onko tämä suuren johtajan laupedon valo niin hieno juttu, että sitten kaikki tämä puolentoista vuoden koronarimpuilu ja sekoilu ja, ja kaikki muu mahdollinen tapahtuma-alan rajoittamiset ja, ja tota, tukipäätösten pettämistä kaikki muut, niin ne sitten unohdetaan, kun päästään tuonne tonne, tonne tuota, piireihin ja pääministerin siipien suojaan sitten juhliin. Mene ja tiedä. Mun mielestä tämä vaikuttaa vähän tämmöiseltä, Tämmöiseltä kummalliselta minä-minä politiikalta, jossa imaa kohotetaan ihan vaan, koska, koska voidaan ja asioita tehdään vähän niin kuin omien mielihalujen. Mukaan. Mikä tuntuu itsestä parhaalta? Nyt tuntuu siltä, että nyt pitää bileettä, niin mä kutsun nämä artistit tänne ja sitten vähän juhlitaan ja saunaan lämmin ja jätketään ja tota, ja, ja juhlimista ja niin edespäin. Eikä siinä, en mä sitä sano, etteikö, etteikö pääministeri saisi omalla ajallaan tehdä ihan mitä tahansa, mutta mut kyllähän tämä tässä niinku kontekst, kontekstissaan näyttää pikkusen erikoiselta. Vähän samalla tavalla kuin Ilta-Sanomat teki tuossa joitain viikkoja sitten pitkän pitkän jutun pääministeri Sanna Marinista vähän niin kuin jälleen kerran uusi ja, ja, State of the Union tyyppisesti. Ja, ja, sitten hallituslähteistä kuvattiin, että, että tämä Suomen avaamaan lähteminen lähti rullaamaan siitä, että, että pääministeri oli kesälomalla ollut siltasessa bileettämässä ja sitten oli tuntunut siltä, että valomerkki tulee vähän aikaisemmin. Ja sitten tuli töihin takaisin ja sanoi, että nyt me aletaan avaamaan Suomea. no, ok, tanssikielto poistu. Jumala, niin kuin on Talebanin hallittamassa maassa, jossa yhtäkkiä sitten ilmoitetaan, että no nyt saa tanssia ja kaikki on tosi onnesta soikin. En mä oikein ymmärrä, mitä täällä tapahtuu. Jostain syystä mediakin on niin haltioitunut edelleen Sanna Marinista, että, että vaikka hän on ollut kohta, kaksi, kohta, no nyt hän on kolmatta vuotta pääministeri. Niin edelleen media uutisoi jostain käsilaukuista ja, ja tämmöisistä bileetysjutuista ja siitä, mitä Sanna Marin on tehnyt Instagramissa tai minkälaisia kuvia hän on sinne postannut, kun edelleen on valtava velkaongelma, työllisyysongelma, sote menee ja seiniä, oppivelvollisuusuudistus menee seiniä. Iso osa Sanna Marinin hallituksen uudistuksista on täysiä susia. Se on nähty jo etukäteen, mutta silti ne pusketaan väkisillä läpi. Ja jotenkin niin media tuntuu, että se silti äh, puhuu välillä paljon paljon mieluummin jostain pääministerin instapostauksista kuin näistä oikeista asioista, jotka tietysti vaatii substanssia ja ei välttämättä ole niin hirvittävän kivoja. Kyllä mä niin rehellisesti toivon, että media alkaa nyt nostaa itsensä niskasta ja keskittyy nimenomaan asiaan. Ei, asioiden, ei tämän maan asioiden hoitaminen, varsinkaan pääministerin toimesta, ole mikään helvetin viihdeshow, vaan nyt pitäisi oikeasti tehdä helvetisti oikeita asioita, jotta tämä meidän hyvinvointiyhteiskunta ei oikeasti ajaudu maksukyvyttömyyteen ja aivan äärimmäiseen taloudelliseen kriisiin. No, ei mulla täältä tällä kertaa tämä enempää, me palataan ensi kerralla asiaan.